Vihellykset kuuluu tuolta katsomusta ylhäältä. Siellä on Rosin ohjaaja Jonna Paasila. Ja Jonna on kuulunut vanhemman poikansa kanssa Suomen maajoukkueeseen. Normaalisti, kun puhutaan Euroopan mestaruustasolla kilpailemisesta, niin eihän sinne kuluttaja vie koiraa kentälle, vaan koira on ohjaajan vieressä ja lampaat on viety sinne varikokoirien toimesta jopa joskus 800 metrin päähän, useimmiten jonnekin 400 metrin päähän. Siellä toimii varikko, jossa on vähintään yhtä pätevät koirat töissä kuin kilpailuissa. Tässä usein Euroopan mestaruuskilpailuissa tarvitaan jopa kerta 350 lammasta. Tällaiset kilpailut, ja niitä voi tulla seuraamaan Juvalle ensi vuonna. Ensimmäistä kertaa Suomessa järjestetään painonnuksen Euroopan mestaruuskilpailu. Järjestävänä tilana on Inkilän hovi ja lisäksi sinne tuodaan lampaita myös meidän tilalta Rantasalmelta Putkisalon kartanosta. Kaiken kaikkiaan lampaita varataan se 350 kappaletta. Ja kisat käydään 3 päivänä. 2 päivänä karsitaan 100 koiraa karsii 16 finaalipaikasta. Molempina päivinä valitaan 8 parasta koirakkoa, ja näillä radoilla on 5 lammasta käytössä. Ja sitten finaalipäivänä hienolla tuplahakuradalla, jossa koira käännytetään hakemaan 2 erillistä 10 lampaan laumaa. Kilpaillaan sitten. Tämä kilpailu on sunnuntaina. Se on Kannikolan yhdistys. Toivotaan teidät tervetulleeksi seuraamaan ensimmäistä suurta kansainvälistä kilpailua Suomessa. Ensi vuonna Juvalla 26.–28. päivä elokuuta on luvassa huikea maaseututapahtuma. Tervetuloa. Ne on enemmän jo tää hitoa. Kun on niin pieniä alueja pyörityksiä. Niin.